No, aika helvetin hyvin. Meillä tuli kakkoslevy tossa vähän yli kuukausi sitten. Ja... Sitten lähdettiin kuukauden Euroopan rundille ja... Mitä vielä? Sitten me käytiin Kajaan, niin se nyt mulla tässä. Helvetin paljon erilainen kuin meidän eka levy. Niin jotkut hardcore-fanit on sillä lailla, että vittu mitä paskaa, mut... Siitä taas ollaan saatu paljon uusia faneja. Tiedätkö, something's gonna give. Entäs jaksa ketä rupeaa miellyttää? Paras, meillä tuli hirveästi niin, jostain kritiikkiä, että joo, tässä huomaa heti, että laitettiin bändille tuottaja kehiin, että tässä näytetään tämmöinen tie tuotetut paskalta. Tää on niin kuin tehty alusta loppuun sillä lailla niin kuin itse. Muutamia arvioita, että mä nähden, jotka on niin kuin sillä lailla, että on tajunnut täysin, mitä me haettiin. Että ollaan luomassa hardrockille uutta suuntaa. Ja tota, sitten taas jotkut ei tajua yhtään. Mutta se on periaatteessa ihan jees, silloin kun tuli eka levy, niin tuli silleen, että kaikki oli niin kuin hyviä arvioita, mutta ei ollut sen niin kuin kummempaa pointtia, mutta nyt on kyllä sillä lailla, että jotkut tajuu ihan täysin, ja sitten jotkut ei tajua ollenkaan. No ei sit tiedä. Ei nyt. En mä nyt oo mitään tollaista kelannu. Kyllä se on aika siistiä juttuja tulla. Se Broken to Range festari on helvetin iso ja sit meillä on headliner keikka Roxys, joka tulee telkkarista. Sit tulee helvetin siistiä ja tota... En mä nyt tiedä. En mä nyt pysty saamaan breakdance vai ei. Mennään vetää. Keikkoja me mennään heittää sinne kun mihin taas muuallekin tai joku toi Eurooppa, mutta ne mestat on vaan vähän siistimpiä paikkoja. Sillä ei voi olla, että kun sä menet Venuelle tulossa, niin sä näet Golden Gatein tai sit jonkun satana Eiffeltornin. Se on tossa jenkkihommassa sellainen siistiä, että ne kaikki, niin, jos sä kävät kallu, sä oot voinut niin, nähdä tyyliin jossain leffas ihan minkä tahansa kohden sillä, että kaikki näyttää tutulta ja se tuntuu sillä tosi iso maailman meininki, niin kuin se onkin. Ja aina halunnut päästä sinne sellainen kunnon keikkaalle. Niin tai esimerkiksi kumminkin meidän kunnon tavallaan juttu, mitä me tehdään jenkeistä. Käyty sillä aikaisemmin, se ottaa kuin muutama keikka. Tää on semmonen ensimmäinen, mikä vähän kattavampi paketti. Ja... Veikkaat niistä festareista tulee siistiä. Welcome to Range. Siis huhhuh. Kyllä se nyt sairaalta tuntuu, kun näki sen video eka kertaa. Oma biisi, tiedät, se soi. Ja sit semmonen jenkkikundi alkaa selostaa siihen päälle. Ja miljoonia katsojia. Niin on se kattavuus niin kuin parempi kuin esimerkiksi Järviradiossa. Tai jos on biisi on Järviradiossa. Helvetin hyvä pointti, Mitja. Oikeesti, ei siinä mitään. Ja aina se on kiva soittaa keikkaa. Mut siis tääkin on niin erilaista, koska Euroopassa rundattiin Dösällä ja me oli 35 minuutin settiä ja nyt mennään Pakulla ja me ollaan headlinerit. Ja... No tunti 30 minuutin setti. Niin. Mut se on siistipää, pääsee soittaa vähän pidempään. Se on vähän, jos noissa lyhyissä lämpärisloteissa vähän se ongelma, että se on se puoli tuntia. Niin. Saa just päässyt sillä lailla vauhtiin ja sit sieltä tulee joku sanoo, että no niin, Finskin koet helmettiin sen lavalta, että niin. Koen välikehiä. En mä tiedä, siis toi on vaikea kysymys. Kyllä tuntuu hyvältä vetää keikkaa. Kaikki. No, tuolta uudelta levyt varmaan... No kyllä nyt vatat vielä. Vielä tuon Master Fall. Joo. Se on kumminkin se, mikä... Kun levyykin alettiin tekemään, niin se oli se, mikä määräs sen levyn niinku... Vatat vielä The Wonderful määrää. Vielä The Wonderful määrää edelleen. Joo. Kyllä jos jollekin pitää soittaa sillä lailla, joku meidän biisi, niin kyllä se olisi Vielä The Wonderful. Tai niinku uudelle sillä lailla, että pitäisi esitellä bändin. Me tullaan takas sieltä Jenkeistä kesäkuun alussa. Meillä on tosi myöhäiset levyjulkkaripailut nosturissa. 5.6. Helsingin nosturit räjähtää. Sitten tärähtää kunnan rock'n'rollit käyntiin ja sitten festareilmaa. Joo, levyjulkkarit ja festareita. Inkkarin kesän meininki. Viime vuonna oli sairas meininki, yksi kesän parhaista keikoista ja... Tänä vuonna oli isommalla stagella. Tästä tulee se sikki. Joo. Muistakaa juoda paljon. Mehu. Kattia.